Moikka moi, Veivo tässä. Haluan tänään näyttää, miten voit tallentaa videota miltä tahansa laitteelta, jossa on vain HDMI-ulostulo. Eli esimerkiksi haluat vaikkapa tallentaa videota siitä, mitä videopelissä tapahtuu, tai vaikkapa PowerPoint-esityksen tai jotain muuta, mitä tietokoneella tapahtuu. Tähän ei tarvita mitään ohjelmaa siihen laitteeseen, mikä tuottaa sen kuvan, eli esimerkiksi pleikkariin tai muuhun tämmöiseen kapistukseen. Tarvitset yksinkertaisesti vain kaappauskortin. HDMI-kaappauskortti on tässä tarpeellinen, koska ilman sitä et saa kuvaa tuotua HDMI-lähteestä toiselle tietokoneelle, missä tallennus varsinaisesti tehdään. Tämä tässä on HDMI-kaappauskortti, joka on tilattu kiinalaista Wish.com-verkkokaupasta. Sen hinta oli 4€ plus 3€ toimitusmaksuja, eli ei erityisen kallis. Näitä vastaavia kortteja löytyy kylläkin onneksi Suomessa myös myynnistä, mikäli et halua toimia näiden epämääräisten kiinalaisten verkkokauppojen kanssa. Tosin suosittelisin hieman hinnakkaampaa ja laadukkaampaa korttia. Tosin tämäkin ajaa asiansa. Mitä seuraavana tarvitset, on kytkeä tämä tietokoneeseesi, kytkeä HDMI-johto tähän toiseen päähän ja kytkeä sitten sen HDMI-johdon toinen pää siihen laitteeseen, mistä haluat kaapata kuvaa, esimerkiksi pleikkariin tai vastaavaan. Pane merkille, että esimerkiksi pleikkarin kanssa joudut ehkäpä, jos haluat nähdä kuvan vaikka televisiossa samalla, kiinnittämään siihen jonkin signaalinjakajan, HDMI-splitterin esimerkiksi. Mutta saat kuvan kyllä näkyville sitten tietokoneen puolelle, missä kaappaamme kuva. Kuvan kaappaamiseen et tarvitse mitään erityisohjelmistoa, niin Windowsista kuin Macista nimittäin löytyy jo valmiiksi ohjelma, jolla kuvaa voit kaapata. Tässä katsomme, miten voit kaapata tällaisen laitteen avulla kuvaa ihan mistä tahansa, tallentaa sen videoksi ihan käyttäen Windowsin tai Macin sisäänrakennettuja ohjelmia. Käynnistä ensin kamerasovellus. Löydät sen käynnistä valikosta muiden sovellustesi joukosta. Kamerasovellus löytyy koon tai sen kohdalta riippuen käytätkö suomen vai englanninkielistä Windowsia. Macillä voit tehdä saman QuickTime-sovelluksella. Kamerasovelluksessa saatat joutua valitsemaan oikean kameralaitteen, eli napsautat täältä ylhäältä tätä vaihda kameraa nappia, kunnes saat tänne kuvan siitä laitteesta, minkä kuvaa haluat kaapata. Tässä esimerkiksi minulla on toinen tietokoneen työpöytä, joka nyt tulee tuolta kautta, ja pystyn tuolta näkemään, mitä tuolla työpöydällä tapahtuu. Esimerkiksi tässä tapauksessa sieltä aloitetaan peli, mitä lähdetään seuraavana striimaamaan. Kas näin. Kun sitten haluat aloittaa nauhoittamisen, tältä sivusta täytyy vielä käydä poimimassa oikea nauhoitusmuoto, eli tallenna video. Jos sinulla on tallenna valokuva päällä, et saa muuta kuin yksittäisiä kuvia, vaan valitse nimenomaan video. Kun video on valittu, napsauta tallenna video ja sen jälkeen tallennus alkaa. Voit lähteä tuolla toisella tietokoneella tai mitä laitetta nyt tallennatkaan tekemään toimenpiteitä, esimerkiksi tässä tapauksessa pelaamaan pasianssia ja saada siitä loistavan tallenteen. Ja kas näin, tämän hankalampaa ei ole siis lähteä tekemään vaikkapa videota pelistä tai mistä tahansa muusta sisällöstä. Huomioi, että tässä menetelmässä on monia etuja sen suhteen, että nauhoittaisit vain omaa näyttöäsi. Merkittävin niistä liittyy siihen, että ruudun päivitys, mitä tässä saamme, on parempaa, koska nyt kaappaamme sitä tässä ulkoisella laitteella, jolloin tämän tietokoneen tehot eivät kulu ruudun kaappaamiseen. Kun olet valmis, paina stop-nappia täältä ja video tallentuu. Voit heti katsella sen painasemalla täältä alhaalta kameran kuvat-painiketta, josta tämä kyseinen video voidaan laittaa nyt pyörimään. Mikäli haluat löytää tuon tietokoneeltasi, suuntaa resurssien hallinnan. Kamerassa on semmoinen kummallisuus täällä, että se ei mene videot-kansioon suoraan, vaan se menee kuvat-kansioon. Kuvat-kansiosta etsi kansio nimeltä kameran kuvat ja löydät täältä tuon videotallenteen ja pystyt sen avata. Mikäli käytät Mac-konetta, sama voidaan tehdä QuickTimella. Avaa QuickTime Player tietokoneeltasi, valitse sitten ylhäältä arkisto ja uusi elokuvatallenne. Elokuvatallenteen avattuasi pääset täältä valitsemaan alhaalta, mitä kameraa haluat tallentaa tästä tallennusnapin vierestä. Valitse sieltä kaappauskorttisi ja sitten paina tallennuspainiketta. Tämän jälkeen lähdet tallentamaan ja pääset sitten tekemään tallennetta samalla tavalla kuin mitä äskenkin teimme. Kun tallenne on valmis, siirrä hiiri tänne päälle ja stoppaa. Tallentaminen on tässä suoraviivaista. Sinulle avautuu nyt omaan ikkunansa nimetön videotiedosto. Voit tämän tallentaa varsin helposti. Jos painat ruksia tältä ylälaidasta, saat erikseen kyselyn, millä nimellä ja minne haluat sen tallentaa. Voinkin tästä helposti nyt esimerkiksi valita, että haluan tallentaa tämän työpöydälle nimellä peli. Kas näin. Ja tältä työpöydältä löydän sen nyt muovitiedostona. Eli toisin sanoen,
otamme videosignaalin ulos laitteesta ja lähdemme tallentamaan sitä käyttäen kameraa tai sitten Macin QuickTimea. Esimerkiksi siinä, kun tallennat vaikkapa pelivideota, jos tallennat tietokoneella sitä, voi se tietokone, jota käytät pelaamiseen, sen resurssit kuluvat nyt myös tallentamiseen, jolloin et saa välttämättä sitä parasta mahdollista kuvaa. Mutta nyt kun tallentamisen hoitaa toinen tietokone, mitään tällaisia probleemia ei ole. Tätä voi totta kai käyttää myös kaiken näköiseen muuhun, eli esimerkiksi kopiosuojatun videosisällön tallentamiseen, jos tällaiseen sitä halutaan käyttää. Tosin emme suosittele sitä, koska se saattaa rikkoa tiettyjä tekijänoikeuksia. Joka tapauksessa menetelmällä voi tallentaa mitä tahansa, mistä tahansa laitteesta, missä on HDMI-ulostulo. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Mikäli oli, muista käydä tykkäämässä siitä ja muista tietysti käydä tilaamassa kanavani, koska sillä tavalla saat uusia tämän tapaisia videoita joka ikinen päivä omaan somesyötteeseesi. Teit mitä teit, kiitoksia katselusta, toivottavasti videosta oli hyötyä. Me voi kiittää ja kuittaa.